Me oltiin pienenä joka kesä meidän järven mäkellä. Miksi te ette käy enää? Kotiin tuli pari päivää sitten kirje. Ja mä luulen, että se on Elias Lepolta. Ei jumalauta. Miksi nyt siitä 12 vuotta? Siis mitä niissä viesteissä lukee? Onko sun lapsenlapset turvassa? Tiedätkö sä, missä se on? En. Luulet sä, että jos sä näkisit sen jossain, niin sä tunnistaisit sen? Se luulee, että Elias Leppo on täällä. Kreikassa. Onks tää sulle jotain leikkiä vai? Puhuuko se koskaan menneisyydestä? Onko sen nimi edes Leo? Nyt on tosi tärkeetä, et sä puhu totta. Isä, me tehtiin virhe. Missä se asuu? Voiman olla ykkösessä. Perhe pitää yhtä.